Jep. Ja tehdäänpäs näitä pätkiä nyt enemmän sitten, että myös siitä vaikka laatu kärsisi, sanotaanko näin, että mut tehdään nyt kuitenkin silleen, että mitä mä yritän sanoa tuolle kameralle. Joo. Niin, että tehdään nyt silleen, että mikä mieleen juolahtaa. Se, että nyt saatiin taas bensoni uudestaan henkiin. No siinä voi. Tietenkin siinä voi katsoa peiliin, että siihen olisi pitänyt, jos valmistaja suosittelee 4% seosta, tai niin kuin tuohon isompaa jörrikkää, suositellaan pikkasen päälle 3, eli 3-2 yhteen muistaakseni. Niin olisi pitänyt vähän katsoa peiliikin silloin, mutta en oikein näe mitään järkeä, että mie tuollaisesta kannusta maksan 21,95 litraa, joka on valmista 2-tahti bensaa jo. Ja sit ostan toista kymppiä maksavan joko mobiilin tai ja tuo toinen oli Valvolainin öljyä, mitä nyt en ole kyllä hirveämmin käyttänyt, mutta ihan hyvää sekin, että olen käyttänyt ennemmin noita mobiilin öljyjä. Siihen minä usko ollenkaan, että joku moottorisaha olisi joku oma 2-tahti öljy, missä olisi jotain ihmeellistä. Totta kai Husqvarna, Stihl, totta kai sitä tehdään omalla merkillä. Sitä öljyä, että siinä on olevina joku amazing litku seassa. Mutta tuo purkki, mitä tää nyt kattoo, tää kamera, niin saan sitä tosta noin 3 kilometrin päästä suoraan lähi-APC:n hyllystä, samoin sieltä pumpusta saan sitä 98 E:tä. Ja samalla 21,90, mitä tämä maksaa, tämä vitosen purkki, niin minä saan 10 litraa 98 E:tä. Ja se, että minua ei vittuukaan tippaakaan kiinnosta se haju, mikä siitä tulee. Se ei varmaan ole yhtään sen terveellisempää kellekään ihmiselle, jos bensaa poltetaan. Ja taisi olla jossain, että mikä sieltä puuttuu, no bentseeni sieltä ei puutu. Whatever. Oli miten oli. Mutta ainakin sen minä tiedän, että tästä pienmoottoripensasta puuttuu kyllä määrätyt happiyhdisteet, mitkä 98 E:ssä on. Ja syy siihen ei ole yksistään se, että nyt leikkasi yksi saha kiinni, että tällä ei käytä, tai tätä en enää meinaa. Tätä 20 litraa nyt on tullut hulluksissa ostettua. Mutta kun ei mikään saha ei ole suostunut tällä pelaamaan. Ja sit sanotaan, että sieto saa säätää. Luuletteko työ saatana, että minulla turhaa on ruumiissa ja rintataskus koko ajan saatavilla? Jos konetta säätää joutokäynniltä L-ruuista hieman rikkaammalle, silloinhan joutokäynti pienenee, sit käännät ruuista sitä lisää. Ok. No, silloin sahan kiihtyvyys kärsii, jos on alhaalta rikkaammalla. Mut mitä tästä? Silti se jaksaa käydä hyvin sit tyhjäkäyntiin. No, me ollaan ensimmäinen 3-4 metriä menty pienenkin puun saa kaatamisen jälkeen. Ja yhtäkkiä, kun heittelet toisella käellä niitä oksia pois, olkoon saha nyt sit kummas käes tahansa. Yhtäkkiä se niin sanotusti dumppaa se saha. Eli ihan niin kuin happi loppuu pyörryttää. Silloin se pysähtyy. Ja mikä siihen on syynä? Syyllistetäänkö se,
että tämä sälli ei osaa säätää sitä sahaa, vai polttoaine. Jos samalla säällä se tankki lurautetaan tyhjäksi, pannaan 98, mikä on oma sekoittamaa, olkoon mobiilin, valvolainin, mikä tahansa motulin öljy seassa, silti se saha käy nättiä tyhjäkäyntiä. Se saattaa se tyhjäkäynti jopa suurentua siitä. Ja ruoja joutuu kääntämään. Voi olla, että niitä joutuu kääntämään aivan eri suuntaan, mihin on säätty tällä pienkonepensalla. Että se saa käymään. Tai siis se käy kuitenkin koko ajan, totta kai. Ja kun ei tuolla normaali pensalla, ei ole mikään saa, ei ole dumpannut tolleen. Ihan kesken kaiken. Sitten ei tosiaan ollut niin kuin väliä, että mikä se sahan merkki oli. Husse teki ihan saman. Se on viime vuoden mallia saha. Se pitäisi aivan hyvin pelata sillä. Niin se teki justiin näitä tällaisia omituisia, että yhtäkkiä toppii. Ja sitten myöskin näistä aineista. Me olen jutellut yhden sellaisen kanssa, mikä oli Nesteelläkö se oli vai missä se oli jalostamolla töissä. Niin hän ei suostu itse laittamaan mihinkään sahaa näitä tällaisia aineita, koska se tietää, miten ja mistä nämä on valmistettu ja mitä nämä sisältää. Sitä minä en tiedä, että oliko juttu pelkkää ulostetta, mutta näin kyllä eilen illalla tuossa sahan leikkausvideossa niin samanlaisen kommentin, että joku mikä on Nesteellä ollut, oliko 40 vuotta töissä, niin ei tällaista tunki sinne. Et se on hyvä. No, jos Metsolan olette kattonut videoita, jos Jouni sanoo, että siihen loppu sahojen kiinni leikkaamiset, mutta no, ei mieshän on sahannut ikänsä. Mutta kun se menee korjaamon puolelle, niin se ei siellä korjaamon puolella ymmärrä mitään. Niin onko se itse sekoittanut nämä pensat, millä se on saanut sahat leikkaamaan kiinni ja käyntihäiriöitä niihin, vai mikä on ollut syy? Vaikka se 8 vuotta, kyllä nämä videot on katsottu, että 8 vuotta on sitä käyttänyt ja sen jälkeen loppu kaikki ongelmat. Niin missä on syy? Itse on justi, että on. Moottorisaha ei tietenkään ammatikseen joka päivä. Pärissyy vähän kauemmin kuin sen 8 vuotta. Ja ne ei ole tehnyt minkäännäköistä tilttiä. Normaali 98 eellä plus siihen sekoitettu mobiilin öljysekaa. Ruohorimmeristä yksi hyvä esimerkki. Se seisoi ihan kokonaisen vuoden pellon reunassa saatana kaivon vierellä. Se oli talven hangen alla. Se keväällä löytyi, kun sitä eilisenä keväänä käytettiin vaan. Ja unohdettiin sinne. Ja siellä oli bensaa tankissa ja 98 eetä. Ja sen kun primeerillä pumppasi kaasarin täyteen, jumalauta, se lähti toisella vetäsyllä käyntiin, kun ravisteli vielä vähän tankki ensin. Niin ei voi 98 eekään mennä huonoksi. Mie en usko tollaiseen väitteeseen, en valitettavasti. Että se pistää jotkut kalvot käppyrää tai koppuraa, että se on ihan sama, että tuolla on se 23 vuotta vanha nytteni niin 40 husse, missä on ollut 98 eet. Ja aikaisemmat bensat, mitä oli sitä, en muista mitä ne ees olikaan, niin aina tankissa ja aina siellä kaasarissa ja vieläkään niitä kalvoja sinne ei ole vaihettu. Ja aina se on lähtenyt, kun partiopoika käyntii, kun on tarvinnut. Mutta tämä nyt on tällaista ihmettelyä näiden kanssa, näiden polttoaineiden. Nyt on otettu kaikki tähän kanisteriin. Nämä pienlentokonepensat, vaikka ne ei haise, I don't give a fuck. En siis vittuakaan välitä.
tuleeko sitä hajua enää vai ei. Kunhan se kone pelaa. Mutta valitettavasti tosissaan tulee varmaan toisintona, jos se kolmatta kertaa, että kun muun merkkistä kuin tätä, mitä tuosta 3 kilometrin päästä saa, minä en lähde 25 kilometriä ajamaan tuonne keskustaa ja etsimään jotain Husqvarnalle omaa Hussen kakstahtipensaa, mikä on valmiiksi sekoitettu, että pelaako Husse paremmin sillä, tai Stiilin pensaa ja laitan sitä vanhaa Stiiliä 0,20 AVP:hen, että käykö se sillä paremmin, koska sen samanlaiset henkiset ongelmat alkoi tästä, kun sitä laitoin tätä mömmöä sinne, mitä liian perkele onkaan. Eukko toita ja sanoi, että tällaista täällä on, niin minä saattaa vartumia netistä saatana googleta, mitä helvetin ainetta se sellainen oikein on, että mä ajattelin, että siellä on aspeenia hyllyssä, että mutta sitäkään en meinaa koittaa, että tämä nyt saa loppua näiden pensojen kanssa pelleily, että mennään silleen kuin ennenkin, että mutta todellakin se on toi YouTube ja sen maailma, niin se on niin ihmeellinen, että oikeastaan alkusysäyksen nimenomaan antoi se Jounin kehuskelu siellä pöydän vieressä, että siihen loppu ongelmat, kun ruvettiin käyttämään valmista pensaa ja sahat lähti perkeleen hyvin käyntiin, niiden käyntihäiriöt hävisi. Että tässäkin oli suurin syy oikeastaan, että usko siihen, mutta mikä oli se valmistaja. Ja minusta siinä videolla ei ollut sellaista, että jos sitä käyttää vanhemmassa sahassa tai sellaisessa, mikä vaatii ohjekirjan mukaan, sen sahan oman ohjekirjan mukaan, oktaani, ei oktaanivaatimus, vaan niin kuin seosvaatimus, siihen on joku, vaikka 25 yhteen tai joku muu, että siihen lisättäisi öljyä. Sellaista kohtaa en siitä videolta kyllä löydy, mikä pitäisi tai ehkä olisi pitänyt huomioida myöskin siinä, että kun sanotaan, että ne pelaa ihan missä vehkeessä tahansa. Ja nyt jos todellakin tällekin pensonille, samalle Kiinan härpäkkeelle on myöskin se 25 yhteen, mikä tarkoittaa prosenteissa 4%. Laskeeko kuka vittu, miten sen laskee, mutta niitä on ihan laskurit siellä, että kyllä voi mennä laskurilla sitten laskee, että paljon sitä pensaa tarvii laittaa prosenteissa mihinkin määrään. Näistä on enää turha käydä näistä näin saatana jupisee, että no, ehkä se kaikkein vitukkain pointti oli, että se, että sain reppana jumalalta, niin tosiaan, niin me on 7-vuotias saakka alkanut sekoittaa pensaa, kuten olen jossain videolla sanonut. Kaikkiin kakstahtikoneisiin. Nyt minä sain ensimmäisen leikkaamaan kiinni. No, syyllinen näkyy oikeastaan kamerassa, että kun en laittanut sinne lisää öljyä. Ehkä oli vähän kiire, olisi pitänyt perkele korkillinen laittaa siihen, niin mutta ei tässä nyt mitään suurempaa vahinkoa ei ole vielä tapahtunut kuitenkaan, että mut kyllä toi saadaan kuitenkin, olkoon se mitä ainetta tahansa, niin saadaan palamaan läpitte. Ja tuollakin taas vallan hienosti, jos tää kamera saisi tallennettua sen 25 yhteen, näyttää seossuhde. Joka tarkoittaa ainakin minun matematiikalla, että se vaatii 4% seoksen tuo. Ja 4% seos, kun on kunnollinen nykyinen kaksitahtiöljy, eikä mikään moottoriöljy siellä, niin ne palaa niin puhtaasti pois, että se ei välttämättä vaikuta yhtään mitään. Se prosenttimäärä sitä öljyä siinä helvetin polttoaineen seassa, jos se saha on muuten verski ja se jaksaa polttaa sen.
Se palaa kovilla kierroksilla ihan samanlaisesti karstottamatta yhtään tuota moottoria. Sekin on kyllä ihan saletti, että ajat siellä 2,5-prosenttisella tai ajat siellä 4-prosenttisella. Jos sulla on kunnollinen öljy, tulpat ja kai tulppa ja männänpäällinen pakoaukko, pakoputki, kaikki on yhtä puhasta. Ja sitten jos se saa käydä rönköttää tyhjäkäynnillä, sanotaanko kuuluisan puoli tuntia tai jotain muuta, raakana tulee putkesta, oli merkki kuin merkki. Ei kaksitahtikone tyhjäkäynnillä käy sille, että se polttaa kaiken. En usko, että käy. Käy piipsahakaa, koska ei käynyt ekkokaan. Sitä käytettiin tässä tyhjäkäyntiin ja putken täyeltä sitä, kun näki sitten nyt pakoputken värin tällä kameralla, niin kun sinne nyt ei saatana täällä saa näytettyä mitenkään, että kun ei oo raukassa valoa, vittu tällaisia actionikoneita, perkelee! Taskulampulako pitää keskellä päivää näyttää valoa, kuinka harmaan hieno on putki, kun siellä palaa 98E. Ja tuollaista putken väriä siihen ei ole tullut ikimaailmassa ole saanut, niin mihinkään oihin, niin kun ajaa tuolla toisella aineella, jostain syystä ne ei näihin minun vehkeisiin sovi. Vaikka ne sopis muuten, mutta sen käyntihäiriön takia justi, että sitä muuttaa kesken kaiken. Mutta tämä nyt sitten taisi olla, tällainen pätkähän tässä ollut mitään kyllä taas tolkkua, mutta eihän näissä ole muutenkaan, mutta sen verran mennään holtsikkaa kun tuohon pensoniin vielä, että voipi olla, kuulkaa, että mä roppaan sen tollasena, vaikka se on pian mäntävaivainen nytte, tai ei se enää ole, koska siellä on uudet renkaat ja renkaanurat on putsattu ja männänrenkaat tekee kuitenkin sen puristuksen sinne pyttyyn. Ja mäntä ei kolise eikä kilise ja siellä ei ole mitään sellaista, mikä voisi aiheuttaa uudestaan sen kiinni leikkaamisen korkeinta, että renkaat kuluu nopeammin ja se väliistyy nopeammin. Mutta kun mäntä ei kuitenkaan ole mistään ylös. En tiedä mihin kohtaan se toppasi. Mutta männän käyntivälyksestä olin selittämässä kuitenkin tässä, että mikä se on määrätyllä. Ja nyt kun mennään näihin Kiinan ihmeisiin, niin se on ihan varma, että täällä on kukaan ei tiedä mistä valusta nämä männät on tehty. Ja valumäntä. Siinä saisi olla suurempi käyntivälys tietenkin kuin takomännässä. Ja mistä tänne löydät samanlaista visekoa? No, mahleita ja tehäkkää mäntää tällaisiin kaksitahtivehkeisiin, niin se on ihan selvää, että valumäntä kuumentuessaan, jos puhutaan lämpöleikkaamisesta, niin sehän pullistuu paljon enemmän sieltä männänlaeltaa kuin mitä tekee valumäntä, ei kun siis takomäntä. Se niissä on erona justi ja tietenkin muutenkin kestävyys, mutta se nyt on ainut sellainen ero, että se takomäntä ei muuta niin paljon sitä muotoaan. Ja sitten, että sieltä männänlaelta, niin kuin jossain oli, että mittailee sitä mäntää, että onko se kulunut männänlaelta, ei mittailla yhtään mitään. Jos männänlaelta renkaiden kohdalta mittaa, niin siellä on vähemmän tavaraa kuin mitä on männän tapin kohdalla. Että kun se valitettavasti on tänä päivänäkin se mäntäkartio, niin kuin se on ollut aina. Mut. Kyllä mä taian tosiaan niin riipasta tuosta kahvaa helvettiin, ottaa
Nörsöpingin silleen, että mie saan sille muunkin käytön, kun yritän jauhaa sen paskaksi tuon noin 4 pöllin kanssa, mitä vaan meinaan sahata ja tuota. Roppaan tän sinne kiinni ja kattelen, meneekö ne 4 pölliä tolla männällä ja muilla, ja sen jälkeen, jos mutterit ventelee, niin se on sitten sen ajan murhe, että sille ei oikeastaan ole mitään väliä. Niin. Mut 4 pölliä meinataan enää sahata tuolla niin sanotulla sahalaitoksella, ja sen jälkeen sillä sahalla on jotain pienempiä lehtipuita, mistä yritetään saada jotain kuviota esiin tai jotain muuta, niin mitä se sisältää. Niin kuin ihan lankkujen ja lautojen saamiseen täytyisi olla paremmat vehkeet kuin noi, että joku ohjuria tuonne mettään, niin siinä nuo ketjut pelaa, mutta muuten ei niin ohutta ketjua sinne ei löydy, että laippaa, että se olisi kannattavaa. Nyt mä mennään vissiin sisälle, mennäänkö? Mennään me tupaan. Mennään. Mennäänkö mä sisälle? Mennäänkö mä sisälle? No. Se on juna sitten. Ja tavarajuna ja tulos Venäjältä. Kuulette hyvin, kun on neliskanttiset pyörät. Ei ole kiskon jatkoa tossa, kun siinä menee toinen 220 vai 240 ohi. Ei ole kiskon jatkoa siinä kohtaan. Selvä. Morjens.